Niin YouTube, eli tänään pelaan Growtopia, on tällä hetkellä aika nuubi. Paras on, tällä on hyvä tehdä näitä parkourissa. Niin kuitenkin mä näytän mun maan. Se ei oo hirveen arvokas. Mä myyn tän maan offeriin. Ja sitä mun tablettihan kokeilee mun tabletilla. Tää on hyvä pelata tän. Niin. Voi. Vesaitaan Täällä on joulu. kunnon shopit. Tää on minun joululahja. Täällä on nää. CLVL. Niin, hän on sanonut myös. Tää on mun vanha paras kaveri. Niin mä sanon sille, että kun mä oon tube. Missäköhän se paska? Vähäks lähellä. Oho. Sanokaa moro tubelle. Sanokaa moro tubelle. YouTubeen. Kuvaksi. Nimi. Maan nimi. Ja sitten käykää kattoo Miuki maa. Sen nimi on Niko. Mikä se olikaan? Niko 3311. Käykää Miu-mappi katsomassa. Mutta älkää tuhotko. Sanokaa moro tube. Kuvan tube. Sanokaa moro tube. Moro. Kaikki te ootte mukaan. Elikkäs. Tänään on kulloista gangsta-settiä. Kato kuka pelaa, näytä mulle. Tukka yrittää myyä jotakin. Tukka ostaa tommosen varmaan. Joo, nehän mä ostan. Tukka sai. Siinä näkyy se. Siinä näkyy se. Seuratkaa jos haluatte videos. Kun siinä tukka yrittää taas myyä. Ei yritäkään. Tulkaa. Varpatkaa mun maa. Ei se kuvaa sillä, kun nyt. Siinä on punainen tyyppi. Elikkäs mun maan nimi on Soprisilolks2. Kannattaa ostaa offerilla. Kaverit sanoo, että musiikki on kyllä 55 vielä, mutta ne puhuu paskaa. Kattokaa, mä oon supporter. Ja minäkin oon ollut yhden kerran super. Se eikö siis supporter? Niin minä on Näin ollut. pystyy tässä tosi hyviä parkoureja. Niin. Muistakaa osata parkouria. Nyt lagaa. Ei lagaa. Nyt tuli te Joski. Eikö Jonski? Ei tukkaa saa näistä puhua. Hyvä kun tuli. Pääsen pidettä hänen kanssa. Tervehdys. Mun kanava on
ok. Ostettumaan. No. Ok. Se yrittää ostaa. Mut ostatko maan? Silleen, että ne näkyy ihan silleen. Noin, toi on. Noin, nyt on pilkulle. Ainukasi. No, pidä silleen tälleen, kato. Pidä silleen tälleen, niin ei rasita. Kato, rasittaaks kättänä? Ei. Tosiaan, jos haluatte subata, niin siitä vaan subbaamaan. Niinpä, yritetään saa 50 tilaajaa. Niin, jos on 50 tilaa ja tulee 10 velkivävää ja sit kun on tuo 100 tilaa 100 velkivävää, mä oon nyt säästänyt. Niin, sitten kun tulee sen niin paljon, sit me laitetaan pelaamaan CS:GO. No, me just tehtiin yksi video nyt. Niin, teetään jos olisi lisää, jos tulee niin paljon tilaajoita. No kyllä me nyt kuitenkin tehdään. Niin me ollaan jo tehty yksi. Jos me taitaa pelata myös Tear Warsia. Juu. Jos Tuukka haluaa, niin mie pelaan jo tosi hyvää siinä. No, kyllä me tänään pelataan vielä sitä. Niin pelataan. Mutta eikön mie pelaan. Mutta minä olen ikinä saanut avoimia Tier 2. Tämä ostaa maan. Niin, jos se haluaa, jos se antaa jotakin. Antaako se mitään? Ehkä ton Tinyn Horsen. Jos antaa yhden avaimen sitten. Jos antaa jotakin yhden tummosen. Hauksiton tai mie. Tarviks sitä? Saaksi ton? Okay. Et sä antanut sitä. Ei toi homo saa ostaa. Niin, tilatkaa tää. Kohta suvun. Kohta suvun. Joo. So shut motherfucker. Sä taas varmaan yrität myyä. No kyllä se on homo aikaa. Ei oo ihan... Ei pysty tekemään podcast. Homo se on. Se on eikä homo se tyyppi. Ei saa maata. Joo, ei se. No kyllä minun yksi kaveri kanssa. Kuinka kauan se on joku vanha? Melkein 10 meni. Just jos on tommosen luko, mikä on vihreä. Se on oma. Multa toinen. Onneksi minulle se toisen. Oi vittu, minä kiinnittänyt molemmat turpa. Katsotaan yksi pikku mun rantakirppu pelkäämään. Jos tunnette Ville Sadevit. Pelkuri. Se pelkää itseänsä. No. Kato mennyt jo. Oh. Nyt. Sitten kun mä saan myytyä mun maa ja se on aika nopeeta, koska...
Sulla on tommonen vaate. Katko sitä vaatetta. Ei oo arvokas. YouTube. Jos sitä tyyppii. Shreki. No niin, nyt ne yrittää varmaan... Ei, kun tää on se Jere. Kysymyksiä, onko se myyvät tän, ostaa tän maan? Katerina, joo. Ok. Moro. Sulla on kyllä tommonen punainen. Niin koska mulla on flanksit. Suomi ilaa. Huoma. Mä en roottaa tota kännykän Javani konkaan pellaan tälleen kuvailla. No mutta tää oli tämmönen video. Mä nytten oon pelannut Tosi kauan. myyn maan uudis tai itse. Tai lohikärmeen. Nimi soita saas. Jos sä saat sen, otaks jeesen? Se kuuluu enkä jutun. No mutta tää oli tämmönen video. Nyt tulee pelaamaan Niko. Nyt. No niin YouTube, nyt pelaa Niko. Nikkes on. Hän. Tuota näet kun hieno tyyppi mulla on. Näette kun hyvä kamaa. Mulla on vähän parempaa, koska mä oon pelannut niin häpöllinen ja kamattomat äijältä. Livet, kenellä ei ollut lukko ja saine. Se oli niin Onks tää siumaa? Ei, kun viola tyypin maassa. No mä siumaa. Saatte nähdä Miumaan. Niko 3311. Kun minä tiedän. Tehdään sellainen, että siekin saatko 10 minuuttia. Joo. Ja te näet, mioshan tämmösen kasviksi menee. Sukarikin ei niin, mutta tiedätkö kuinka meillä on noita? No. Yli 1000. Tiedättekö mihin mä myin sellaisen maan, missä oli 200 skiensittation treat? Arvaa Niko. En tiedä. Arva. En tiedä. Minä sain niistä 300 VL siitä maasta. Oh. Mitä sinä ostat siinä? No jos se tyyppi vielä vaihtaa, niin kyllä se sittenkään. Mut kun ei oo ruutattu mitään kännykkää tai mitenkään, niin ei pysty tehdä silleen, niin pakko tehdä tällä. Mut kuitenkin te näette, kun me pelataan. Niin. Kohta tulee taas CSS. Eipä siis tee Tirvorska. Niin siis TFS. Nyt käy yhä tyypillä, mitä jos te kuulette, että minä osaa kirjoittaa, minä en osaa kunnolla kirjoittaa, kun Hän on vasta 2. jatkuu vielä 1 vähän aikana. Jatkuu vielä 1 vähän aika, vain jos me meni tonne. Tuli vasta tuolta, onko se myy mitään? Mitä siellä nyt Niko puhut? Sä oot 2. Ai niin. Mä en muista, että mä oon 2. Et muista, kun on loma. Laita jetpackiin. Oot. Vasta minuutin jotakin, josta puhuu jotakin.
No mutta tää oli tämmönen video. Muistakaa tykätä, tilata, kommentoida ja ehdottomasti subata. Se on moro.